Niin, minä olen syntynyt 11.4.22 ja Helsingissä, niin kuin sotilaspassi näkyy, mutta minä olen Kangasniemellä ollut sen nuoruuteni, lapsuuteni, olen siellä ollut. Äitini oli siellä kansakoulun opettajana. Minulla oli äiti ja isäpuoli vaan. Mutta isäpuolen kanssa minä en joutunut paljonkaan tekemisiin, sillä minä 17-vuotiaana läksin jo armeijaa sotaväkeen. Sinne meni sitten ikäluokka, kaikki meni sinne talvisotaan, niin minä sitten pääsin, sitten minulle annettiin lupaa viime, että menen nyt sitten sinne armeijaan. Minä muistan, kun äiti vielä sanoi, että kun talvisota syttyi, että isänmaa vaatii nyt poikia sillä tavalla. Ja niin minä sitten, niin minut laskettiin sitten sotaan ja tuonne Karjalan kannakselle, että menen sitten varsinaisessa taistelussa en kerennyt olemaan, kun tuli sitten rauha. Tämä jatkosota oli jo tulossa. Tämä jo ilmeisesti jo herrat arveli, että se tulee, ja meitä lähdettiin viemään rajalle jo siinä sitten. Niin minä muistan aina Luumäen kirkon pihassa, niin meillä oli marssitauko siinä, niin siihen tuli yksi vanha mamma, tuli siihen ja tuli tässä, että voi, hyvät pojat, kun työ teettiin, että sitten mihinkä työ joudutte. Kukahan teistäkään tulee takaisin. Silloin oli jo tiiossa, että sota tulee tässä. Ja no meitähän vähän nauratti semmoiset puheet tietysti. Sehän kesti se asemasota niin kauan, että siellähän kävi jopa kotiseutulähetystöjä. Ja sillä tavalla kävivät siellä meillä joissakin yksiköissä, ei niissä missä minä olin, mutta meidät sitten, kun tämä asemasota oli aikansa kestänyt, niin meitähän lähdettiin viemään tänne Karjalan kannakselle takaisin. Kari Salmihan on tämän Viipurin radan varressa. Kun minä menin sitten, pojat meni, minä sanon pojille, että menkää tuonne lepäämään jo tuonne sinne rautatien alle sen monttuun. Ja minä läksin katsomaan sitten siihen rantaan, että minä sanoin vielä pojille, että minä menen tuon rantaan katsomaan, että tuleeko sieltä ketään. Ja minä menin siihen rantaan kävelin, niin minä huomasinkin, että sieltä oli sitten tulossa venäläisiä noita ponttoonia, niitä oli 2 vai 3 tulossa sieltä siihen meidän rantaan. Ja minä läksin heti ampumaan niitä ja huusin pojillekin, että tulkaa, että ne on tulossa tuolta. Ja ne kuuli tietysti, kun minä huusin siinä, että tulkaa nyt, että lähdetään, että ammutaan nyt, että ne on nyt lähestymässä tätä rantaan. Ja siinä tilanteessa sitten siihen rupesi sitä granaattia tulemaan sitten siihen meidän keskelle siihen. Ja siinä tilanteessa minä sitten haavoitun. Minä sitten sanoin, että nyt minun sattu. Minä huusin pojille, että minun sattu nyt. No siinä sitten tuli muutamia sitten niitä kavereita tulivat ja taluttivat minua sitten siinä joukkosidontapaikalla, JSP, niin kuin sanottiin. Niin siitä jäi semmoinen muisto sitten, että kun minun sirpaleita oli tänne näin, että meni, mutta tännekin sitten, tänne, niin minä muistan, kun lääkäri siellä JSP:llä sanoi, että olipa pojalla onnea, että kun se olisi milliinkin tuo mennyt tänne lähemmäksi, se olisi
katkaisu kaulavaltimoon tästä näin. Semmoinen muisto minulle jäi siitä sitten. Ja